Ollaan päästy nyt luukkuun 10. Lumimummon kärryissä on lumikumipyörät ja vipu, jolla lava vippaa, kun mummo kärryn kippaa. Hei synkkä marrasvaltakunta, tässä kuormallinen lunta. Sataa ämmän loposia, rättejä ja roposia, töppösiä tuppuja, lumitähden nuppuja, tuuli kuormaa tupruttaa. Huurteessa huokaa maa lumivieltin alla, lepää talven nukkumalla, lumimummon antamalla valkoisella lakanalla, lumipeitteen alla.